Joo, se on pottu tässä ja se, että on tuossa pienet jääkiekko hommat, mutta nyt on jäätö, se ei ole niin surkeassa kunnossa, että se on tuommoista, tuommoinen lumi on tuossa pinnalla ja mä ihan tahmin, että ei tässä ole luistoa ollenkaan. Lämittän tuossa jos vaikka niin. Nyt pelataan riskinä, mulla on maalikamera siellä. Se on se digikamera, että se meidän videokamera.